Tania, olen pilannut kaiken. Miten tämä nyt meni näin? Me vaan tapellaan. Joskus sinä vielä rakastit minua. Tässä ei enää ole mitään järkeä. Anna anteeksi, rakas. En enää itsekään tiedä, kuka olen. Tania. Minäkö mukaan? No sinähän se tässä saatana... Hei, lähetä. Hei, lähetä. Ei me lähetä vielä. Meidän pitää lähteä nyt. No me en polttele tämän sikarin. Se meidän pomo käski viedä tuon yhdessä. Hei, sä herät! Voi! Ei vittu kato kun se vuotaa verta! Hai äkkiä paperia! Vaan penkit menee pilalle! Mitä? Vähän joka paikka! Vittu vuoda sinä oot. Yes! Tämä rotta! Korpakki! Vuora! Toisten naisten kanssa ei pelaa! Sijoit vuora! Toisen perkele! Se ottelee äänä suometuksen! Rikokset ovat lisääntyneet ja muuttuneet entistä väkivaltaisemmiksi. Kukaan ei ole turvassa. Ja poliisit ei yhtään mitään asialle. 6 ihmistä on kuollut aseellisessa yhteenotossa Rovaniemen keskustassa. Alustavien tietojen mukaan murhatyö liittyy Rovaniemellä valtaansa kasvattaneeseen rikollisjärjestöön, jota johtaa Mapa-nimellä tunnettu gangsteri. Mulla oli huumeongelma. Se oli hyvä jätkä. Ja iltoja piristämään saatamme tänä iltana blues soundeja 50-luvulta. Poveri, se löi pois. Miksi se ei lähde pois? Vitu lappi. Ei se lähde. Mikä minun lähdeni? Minun lähdeni. Saatana! Mulla on kylmää. Me helvettiin täällä. Saatana kummajan. Mulla lämpöä. No kummajan. Mä helvettiin täältä. Mulla lämpöä. Mä helvettiin täältä. Mä oon jo helvetissä. Mitä minä tein? Minusta tulet hirveä. Mikä tämä? Sormus. Tania. Rakas vaimoni Tania. Tania. Minä tulen. Tulithan sä kotiin? Missä sä oot ollut? En tiedä. Tania! Mitä?
Minä mikä helvetin varas ole? Minä olen miesi! Et sinä ole minun mieheni! Mikä sinun ääntäsitko on? Oiras! Sano poliisit! Katso nyt, Tania. Minä se olen. Se on tämä paperi. Se on tehnyt minulle jotain. Tania, kiltti minä pyydän. Auta minua muistamaan. Sen siinä saukojen vieressä naisissa. Kenet sinä nyt olet suututtanut? Mitä vittua, Tania? Ei minulla ole mitään naisia. Lopeta tuo pelleily! Eikö sinusta ole miestä näyttää edes naamaasi? Ja tässä olin koko ajan yrittänyt sanoa. Se lähde! Näitä sinä, miten se imi ne kaikki veretkin pois. Muistan eilisestä vain, kun heräsin Kemijoen rannalta tämän päässäni. No mitä ihmettä sinä olet silti mennyt uimaan? Sehän on täynnä niitä paperitehtaan saasteita! Saatana! Minähän sanon, että et tiedä! Jumalauta! Tämä on sietämätöntä! Mikä minulla on? Kuka tämä on minulle tehnyt? Ne gangsterit! Nyt minä tiedän! Ne oli ne gangsterit! Minun täytyy tappaa! Mitä sinä nyt? Tanja! Minun täytyy löytää ne gangsterit! Minun täytyy löytää ne gangsterit, jotta saa vastauksia! Etkö sinä ymmärrä? Sä oot aina ollut just tollanen! Sä et oo koskaan tiennyt, mikä mulle on tärkeetä! Tämä minä olen! Mitä helvettiä? Hei Tanja! Meidän naapuri! Mitä siitä? Viekö se minun huumeita? En minä tiedä. Hyvä! Häneltä saan vastauksia! Haluatko antaa minulle vastauksia? Tämä oli hukkareissu. Miksi tässä kaupungissa joutuu tekemään kaikki itse? Joskus mieleni tekee vain huutaa. Mikä se on? Onko täällä joku? Tulkaa takaisin, velkurit! Gangstereita vai silminnäkijöitä? Sama se! Silti tapanne! Pysähtykää! Mitä helvettiä? Miten on ne saatana gangsterit? Ketä ne on? Miksei kukaan kerro? Mä tiedän, et sä oot yks niistä! En tiedä mitään! En tiedä! Kenellä on ne saatana gangsterit? Vittua! Älä vittu autosta! Sinä miltä pääset pakoon! Juokse vain! Palatkaa helvetissä! Mikä tämä on? Valde! On mitä mä ollut taskussani koko ajan? Milloin minä siellä olen ollut? Hei, kuntekunteri.
sulla ne rahat? Terve, Napa. Tää jätkä on täällä ihan palasina. En tiedä, joku hullu täällä heilun. Se on autossa. Minä haen sen, niin siivotan paikka ja lähdetään vauhtiin. Ja seuraavaksi Blue Soundia 50-luvulta. Pyrikalle Boys in the Room. Siinä he ovat. Rauhoitu. Tämä pitää onnistua kerralla. Nyt mikään ei saa mennä pieleen. Mitä saisi olla, muukalainen? Olut. Oliko muuta? Kyllä. Haluaisitko läpelielämän? Kuka sä oot? Mitä sä haluat? Sinunhan se pitäisi tietää. Te teitte tämän minulle! Sinä. Miten sä voit olla elossa? Se ei ole tärkeää. Ainoa asia, mikä tässä on tärkeää, on se, miksi te teitte tämän minulle!
Sä oot kyllä sinnikkä laskiainen. Mitä mä oon ikinä nähnyt. Tiedätkö, kenen asioihin sä oot mennyt sekaantumaan? Vastaa. Heinäpä. Joko se mies on tullut paikalle? Onko se Lorttu, jota vaimokseni kutsutaan, taulessa? Naista ei näe. Mies taitaa olla paikalla. Ja kerrotko vielä, miltä hän näyttää? Musta takki, hattu ja punainen paita. Mitä? He puhuvat minusta. Mieleni tekee Olutta. Just tällaisten juttujen takia mun liitto Tanen kanssa ei enää toimi. Miksi helvetissä se luulee, että mä petän sitä? Hei, siinä hän on. Hän oli täällä. Oho, onpa kaunis nainen. Pitäisikö laittaa Tannelle luulla tosiksi, saatana? Kun loppuu sen valitus, perkele. No joo. Sormus pois. Mä otan sormuksen pois. Pane sitä. Okei. Mä tuun. Mä panen sun. Oli kylmä ja tunteeton. No niin vitu jäärä! Älä kertoa! Miksi te teitte tämän minulle? No. Aluksi meidän piti löytää mies, joka paneskelee meidän pomo, Navan vaimo. Annettiin tuntomerkiksi vain, että sillä on punainen paita ja se oli sen vaimon seurassa. Mutta eihän se paneskelu siihen loppunut, kun me sinut tapettiin. Se oli joku toinen tyyppi, joka meidän piti tänään napata tällä samasta paikasta. Sinä olit siis vain mies. Väärässä paikassa. Väärään aikaan. Nyt sun pitää juoda, mut entä kun se ääni sanoi, sun pitää kuolla. Laskut maksamatta, kun paske akka jaksamatta, ei jaksa jatkaa. Huutaa ja herää, toivo ette tuntisi, ketä suljen silmät, ette tuntisi enää. Tunnin perään, samat ajatukset, muistoja ei pääse, pakon samat ajatukset. Tapana meitä hakata, tehdä jotain pahempaa. Kädet täynnä taskoja, kova kuori. Olin 3, kun se pikku poika kuoli. Mikä ei tunnu miltään, mä oon turta. Elämä menee ohi niinku se ois lunta. Keräilen sirpaleita niinku aina. Vittu nää osaa muutakaan. Mä en tiedä miksi vituksi sitä kutsutaan. Mun mielestä isi vaan laittoi meidät nukkumaan. Tekis niin mieli ottaa suunnaks Rovaniemi. Onneks mulla on kova mieli ja sulla oma liemi. Jota pojan kieli hiljaa hämmentää. Kiehuu. Ja mummo on turha tulla mitään kiekuu. Tai mä tungen sille tän puukon vittu nielu. Mä juoksin karkuun, juoksin sinä. Valkaa helvetissä! Anna sinä nämä munkin painot. Sä ne mulle annoit. Evät elämää, ehkä me huomenna herätään.